Sama uni joka yö. Kun heräsin, muut painajaiset tulivat sen tilalle. Oliko Anneli teidän tytär? Kummilapseni. Poliisi on tutkinut asiaa yli vuoden. Ilman minkäänlaista tulosta. Aivan. Te olette oikea mies tähän tehtävään. Sä siis tosiaan yli puuttuu tonkin tätä keisiä, joka takia sen päässä viiraan vieläkin. Mitä sä olet, että mun vastaantoon? Voisitko laittaa liikkeelle sellaisen sanan, että yksi turkulainen kumikenkä tutkii sitä tapausta virallisesti? Toi ei tuu mukaan autoon. Tää on ihan valosaa hommaa. Ei mikään laitonta. Ja jos sä ikinä kerrota sitä kenellekään, sä oot kaksinkerroin kuollut mies. Tätä sulla on hyvä. Luovu siitä toimeksannosta. Hommat pitää silti hoitaa loppuun asti. Mikäs myy? Mikä myy? Mikä myy? Mikä myy? Valahtavan naiset.